Jep, tehdään tästä iso liike, niin kuin se jo maailmanlaajuisesti on, kuten näette. Mä en tiedä yhtään, tästä ei näe, mitä siellä screenillä pyörii. Mutta aika on... Aika on tullut siihen, että me otetaan seuraava tyytymättömän puheenvuoro. Nimenomaan. Tervetuloa. No niin, hyvät ystävät. Facebookissa on perustettu vähän aikaa sitten sellainen yhdistys kuin Suomen perustuslaillinen kansanyhdistys. Sinne kannattaa liittyä. Se on tarkoitus toimia kattojärjestönä koko kansalle avoimena keskustelufoorumina. Ja siinä on alkamassa semmoinen kampanja tai alkanut, joka on Suomen puolesta. Nykyinen eduskunta ja hallitus aikoo muuttaa lähiaikoina Suomen perustuslain tärkeimpiä kohtia siten, että kansanvaltaa ei enää olisi. Ylin päätäntävalta sen jälkeen kuuluu EU:lle, eli ylikansalliselle elimelle, tai säännön uuden lainmuutoksen nojalla joko Natolle tai muulle ylikansalliselle järjestölle. Se on väärin. Se on meidän oikeuksien polkemista. Edes eduskunnalla ei ole oikeus muuttaa Suomen perustuslakia 2/3 enemmistöllä. Näin kuitenkin aiotaan tehdä, ja hallitus ei tästä uutisoi, eikä tästä puhuta julkisuudessa. Vastustan itse viimeiseen asti. Vetoan teihin, liittykää Suomen perustuslailliseen kansanyhdistykseen ja aloittakaa järjestämään paikallisia yhdistyksiä tämän kattojärjestön rinnalle joka puolelle Suomea. Siitä se lähtee. Voima on kansalla. Kansaa ei pidä koskaan aliarvioida, ja he tekevät sen. Ja jalkaväen kenraali Adolf Ehrnrooth sanoi nämä sanat. Ja se pitää paikkansa. Oletteko samaa mieltä? Elikkä vielä lyhyesti lisäys. Ottakaa yhteyttä eduskuntaan kansanedustajia ja painostakaa, että Suomen perustuslakia ei muuteta. Kiitoksia. Ja seuraavaa, joka ei ole vielä puhunut. Moi kaikille. Mun nimi on Joona Hermanni Mäkinen ja mä haluaisin puhua hieman taloudesta. Tarkemmin sanottuna leikkauspolitiikasta, eli julkisten palveluiden ja julkisen sektorin leikkaamisesta. Sen lisäksi, että sillä on tuhoisia vaikutuksia ihmisten hyvinvointiin ja se lisää eriarvoisuutta meidän yhteiskunnassamme, niin se on myös todella tuhoisaa ja epätehokasta ja onnetonta talouspolitiikkaa. Tästä on muutama esimerkki, jotka mä haluaisin tässä nopeasti teille kertoa. Ensimmäinen on Argentiina noin vuonna 2000, joka joutui suuren laman kouriin. Ja heille ehdotettiin, että paras tapa nousta lamasta on leikata kaikki julkiset sektorit, myydä valtion omaisuus ja iskeä kovaa palkkakuria kehiin. Se mitä tapahtui oli, että Argentiina joutui vielä syvempään lamaan. No syynä on luonnollisesti se, että kun tavallisilla ihmisillä ei ole sitten enää varaa ostaa mitään, niin myöskään yksityinen sektori ei investoi. Ja kun yksityinen sektori lopettaa investoinnit, niin koko talous pysähtyy ja jäähtyy. No, kun Argentiina luopui näistä ehdotuksista, mitä heille kovasti syötettiin, ja he alkoivatkin satsata taas koulutukseen, terveydenhoitoon, vanhustenhoitoon ja muihin julkisiin palveluihin. Kas kummaa, talous lähtikin piristysruiskeen auttamana uudestaan nousuun. Historiassa on useita esimerkkejä myös lähempää, kuinka tämä talouspolitiikka toimii. Pohjoismaiset hyvinvointivaltiot nauttivat suurimpia talouden kasvulukemia 50-, 60- ja 70-luvuilla niin sanottuina kapitalismin kultavuosikymmeninä, kulta-aikoina. Ja se mitä silloin tapahtui oli, että satsattiin hyvin paljon julkiseen palveluverkostoon.
kasvatettiin taloutta palkkojen lisäämisellä. Omistajat ja superrikkaat ottivat hieman takkiin, mutta niin sanottu tavallinen kansa, tavalliset palkansaajat saivat lisää. Joten aika on ohi, mutta kiitän teitä, että kuuntelitte ja toivon, että tästä keskustellaan vielä lisää. Kiitos. Aika huippua. Siis me ollaan keskusteltu jo 2,5 tuntia ja joku kriittinen tai elämään kyllästynyt sanoi mulle eilen, että miten sä sinne torille meet, että eihän suomalaiset käytä puheenvuoroja valmistelematta. Mutta tässä onkin onnistuttu. Siis nyt niin Narikkatorista on ihan oikeasti tulossa todellisen demokratian vaatimuksen tori. Ja mä haluaisin vielä kannustaa niitä ihmisiä, jotka nyt miettii, että okei, mä ajattelen vähän samalla tavalla, niin että tulkaa ja sanokaa se vielä omilla sanoilla. Ottakaa tämä mikki ja tulkaa ajattelemaan tänne ääneen, nimittäin ilman sitä, että ei ole todellista demokratiaa. Plus, tänne voimakkaasti mukaan, eikö kyllä, niin? Kyllä. Plus, jos inspiroidutte jonkun tosi hyvästä puheenvuorosta, niin nyppäskää sitä henkilöä hihasta. Muuten nämä jää yksittäisiksi sanoiksi ilmaan. Meillä on yksi henkilö, jolla oli painavaa sanottavaa, mutta ei halunnut itse tulla puhumaan. Hänen sanojaan tulee saattamaan tämä henkilö, jota mä promosin, että tälle pystyy tulla kertoa, jos ei itse halua tulla Stagelle, mutta haluaa viestinsä perille. Viesti on se, että EU syytää hillittömiä rahasummia pankeille ja leikkaa samalla köyhille suunnattua ruoka-apua. Mä haluan samalla tässä käyttää tilaisuutta hyväkseni ja sanon kertoa sen verran, että mä oon saanut viime aikoina yhteydenottoja, että kyseenalaistaa kokonaan tämän tilaisuuden. Keskeinen väite on se, että tämä on vaan pelkästään yksi tapa purkaa paineita. Tämän jälkeen ei tapahdu enää yhtään mitään. Me mennään kotiin ja kaikki on taas ikään kuin lainausmerkeissä hyvin. Ei todellakaan tehdä niin, vaan se jatkuu nyt tästä eteenpäin. Se vaatimus on vietävä loppuun asti. Kiitoksia, aivan mahtavaa. Ja nyt kun mä vielä muistan, tässä tulee niin moni ihminen vetämään hihasta, että mä en kuolemaksenikaan muista välttämättä mitä kaikkea, mitä mun pitää sanoa. Mutta hei, semmonen asia. Täällä ilmeisesti soppatarjoilu loppui. Soppa loppui. Mutta sitä ilmeisesti tarjoillaan myös toisella puolella tätä kaupunkia. Tuolla on puolen tunnin päästä myös tärkeästä asiasta osoitetaan mieltä asunnottomuutta vastaan. Tuolla lähtee Sörnäisistä mielenosoituskulkue 3:00. Itsehän katkaisin äänen. Näin. Elkää te katkaisko itseltäne ääntä, vaan tulkaa ja ottakaa nyt tää puhujalla vaan itsellenne. Siellä on seuraava tyytymättömien torin tai Narikkatorin avaus. Ole hyvä. Terve. Mä oon Jauhiassa Antti ja mä oon luokanopettajaopiskelija Helsingistä. Mä ihan lyhyesti haluaisin sanoa, että mulla on itselläni se tausta, että mä oon ollut lapsena lastenkodissa ja mun perhe on käynyt aika moisen ruljanssin läpi ennen kuin mä oon tullut tähän. Ja näitä tarinoita on Suomessa valtavasti. Ja nämä äänet on tällä hetkellä hiljaisina. Ja tavallaan, kun me katsotaan sitä tilannetta, niin meidän pitää katsoa meidän ympärille, katsoa meidän arkea ja ruveta tunnistamaan, että se kiire, se paine ja tavallaan ne kaikki asiat, mitkä kuristaa meidän elämää, jollain tavalla ne ei ole hyväksyttäviä asioita. Ne on asioita, jotka pitää muuttaa. Ja se, mitä tänään täällä tapahtuu, on se, että ihmiset kokoontuu yhteen, keskustelee niistä asioista. Ja tavallaan tämä on se alku. Meidän työ on valtavan pitkä. Se, mitä meillä on tavallaan vastassa, ne järjestelmät, jotka luo tämän olosuhteen, missä ihmiset nyt joutuu elämään, niin ne on valtavia, ne on pitkän ajan työn tuloksia ja vastaavasti meillä on pitkä työ edessämme. Mulla on ystäviä New Yorkissa, jotka on ollut organisoimassa siellä Wall Streetin mielenosoituksia ja vastaavasti mä oon Espanjasta kuullut mun tutuilta asioita ja tavallaan se, mitä meidän pitää nöyrästi hyväksyä, on, että tämä työtä on valtavasti. Meidän pitää pystyä unohtamaan meidän erimielisyydet ja nähdä meidän samankaltaisuudet. Ja nähdä se, että tavallaan meidän täytyy pitkään ja omistautuneesti tehdä työtä ja kärsivällisesti, koska esimerkiksi tänään media on tavallaan repinyt paljon niin iloa jo niin tässä muutamassa tunnissa irti siitä, meitä ei jotenkin tarpeeksi täällä. Luultavasti sanoisin, että vaikka olisi 4 miljoonaa ihmistä, 4,999,999 ihmistä, niin sekään vielä olisi tarpeeksi. Vaan että tämä on alku ja nyt me ollaan yhdessä täällä, me voidaan keskustella ja just niin kuin tässä sanottiin, niin
ottaa hias toisiamme kiinni ja miettiä, että mitä me voidaan tavata uudestaan. Mitä me voidaan vaikka ensi talvena, ensi keväänä kokoontua silloin, kun tavallaan sää on parempi. Ja näin, niin tavallaan luoda ne olosuhteet, jos me voidaan oikeasti askel askeleet näyttää, että Suomi on myös mukana siinä muutoksessa, jota maailmassa nyt ruvetaan rakentamaan. Kiitos. Kiitos. Meillä on varmaan tuossa kehittymässä taas uutta jonoa, katsonko mä oikein. Eli tervetuloa ottamaan nyt tämä lava itselle ja käyttämään se puheenvuoro tai sanomaan, että mikä ottaa aivoa, missä mennään. Siis tämä ei ole mikään byrokratian osoitus, eli siis täällä voi käydä toteamassa lyhyestikin asioita. Kyllä, ja me ei ihan hahmoteta, missä kohtaa se jono menee. Pitäkää siellä itse huoli, että pääsette sitten puhumaan joskus. Joo, kiitoksia. Mä olen Vesa Raiskila Vantaalta ja tässä on tullut monta hyvin mielenkiintoista näkökulmaa ja mä haluaisin itse kiinnittää huomion näihin koko ajan käynnissä oleviin sotiin, joihin länsimaat ovat ryhtyneet. Ja niitä kaikkia on perusteltu valheellisin, pekastuin tai vähintäänkin kiistanalaisin perustein. Ja niissä on kuollut erittäin paljon ihmisiä. Esimerkiksi Lancet tiedejulkaisun mukaan niin jo 2006 Irakin sodan ja konfliktin seurauksena oli kuollut yli 650 000 ihmistä, joka on 2,5% Irakin väestöstä. Ja myös muut tutkimusryhmät tukevat sitä, että tähän mennessä Irakin ja Afganistanin sodissa on kuollut yli 1 000 000 ihmistä. Paitsi että sodissa kuolee paljon siviilejä ja sotilaita, ne osaltaan köyhdyttävät myös sotia käyvien maiden tavallisia kansalaisia ja hyödyttävät taloudellista ja poliittista eliittiä. Sodat ovat aina hyödyttäneet taloudellisesti eliittejä. Nämä viime vuosikymmenten sodat ovat olleet selkeästi uusi kolonialistisia sotia, joissa johtavat länsimaat ovat sotien perusteita juurikaan kyseenalaistamattoman valtamedian avulla pyrkineet varmistamaan geopoliittisia ja taloudellisia etujaan. Ja tästä hyvän esimerkin tarjoaa Libyan sota, joka puettiin siviilien suojelemisen kaapuun. Ja siitä haluaisin antaa muutaman esimerkin, koska se paljastaa niin kuin näiden sotaa käyvien tahojen todellista agendaa. Tähän sotaan ja konfliktiin astihan Libya oli Afrikan vauraimpia valtioita ja pärjäsi erittäin hyvin YK:n lapsikuolleisuus ja elinajan odotetilastojen mukaan. Ja vankiekin osuus väestöstä oli YK:n tilastojen mukaan moninkertaisesti USA:ta alhaisempi kuin monessa Euroopan maassa. Ja toki ihmisoikeuksia rikottiin Libyassa, mutta länsimaat eivät historiallisesti ole puuttuneet lännille tärkeiden ja luotettavien hallintojen ihmisoikeusrikoksiin. Libyan hallinto ei ollut kumpaakaan. Ja tämä selittää sen, että minkä takia Libyan tilanteeseen puututtiin hyvin nopeasti, kun esimerkiksi Syyriassa tapahtuvia ihmisoikeusrikkomuksia ollaan, tai niihin ei olla oltu puuttumassa läheskään yhtä innokkaasti. Ja tämä sotapropaganda on ollut hyvin voimakasta, ja kaikenlaiset harmaan sävyt on sivuutettu median uutisoinnissa. Esimerkiksi viime vuonna ennen konfliktin alkamista Reuters uutisoi satojen miljardien eurojen arvoisista avustusohjelmista, jotka Libya oli antanut Afrikan maiden tukemiseen. Taustalla oli aivan varmasti myös oman vaikutusvallan nostamista, mutta yhtä kaikki monet Aasian ja Afrikan kommentaattorit ovat nähneet Naton sodan Libyassa sotana koko Afrikan kehitystä vastaan. Ja lyhyesti sellaista taustaa vielä, että Gaddafin ja länsimaiden välit alkoivat kiristyä heti, kun Libya alkoi kansallistaa omaa öljyntuotantoaan. Ja viime vuonna Gaddafi alkoi viedä tätä aloitetta pidemmälle ja tiivistää myöskin Afrikan valtioiden keskenäistä vuorovaikutusta. Ja tässä Libyan konfliktissa on niin kuin ollut likaista peliä puolin ja toisin, eikä vähintään länsimaiden taholta. Ja on erittäin tärkeää meille kaikille, että me niin kuin näemme aina sotapropagandan lävitse ja pyrimme tekemään kaikkemme, jotta sotien ei ryhdyttäisi valheellisin ja tekastuin perustein ja että siviilien tilanne otettaisiin oikeasti huomioon näissä konflikteissa ja pyrittäisiin ehkäisemään ne. Kiitoksia.